Hei vaan, tää on Neuleita luomassa, mun käsityöaiheinen YouTube-kanava. Mun nimi on Ilona ja sä oot oikein tervetullut katsomaan, mitä käsitöitä mä oon tehnyt, mitä mä oon tekemässä ja minkälaisia käsityösuunnitelmia mulla on. Tänään on 27. päivä joulukuuta 2023. Toivottavasti sulla on ollut oikein mukava ja rentouttava joulun aika ja toivottavasti loppuvuosi jatkuu mukavissa merkeissä ja uusi vuosi sitten alkaa mukavissa merkeissä myös. Tässä jaksossa mä esittelen ainoastaan mun valmistuneet työt, koska niitä olikin kertynyt aika paljon ja sitten mä toivon, että tämä ei nyt kauhean pitkäksi tämä jakso venähtäisi. Eli toivon, että nyt vielä ennen vuodenvaihdetta tai sitten ennen loppiaista ehtisin kuvaamaan vielä toisen jakson, jossa on sitten tämän hetken keskeneräisiä ja ehkä joku valmiskin ja sitten niitä ensi vuoden neulesuunnitelmia. Yksi valmistyö on tässä mulla päällä. Tää on neulemekko, joka on neulottu suomalaisesta alpakkalangasta, joka on ostettu tuolta Korpoströmistä, eli Paraisten saaristokaupunkiin kuuluu nykyisin Korppoon kunta, jossa meillä on mökki ja siellä lähistöllä on Korpoström vierasvenesatama, jonka lähellä laiduntaa alpakoita ja siellä on sellainen pieni soma myymälä, jossa myydään alpakkalankaa. On myös nähnyt villaa myytävän siellä, lampaan taljojakin. Siellä myydään noita pientuottajien kasviksia ja jotain käsitöitäkin on siellä ollut myynnissä. Oikein soma myymälä. Ja sieltä mä ostin 7 vyyhtiä tällaista alpakkalankaa, jossa on 100 grammassa 178 metriä. Ja mulla meni tähän mekkoon 584 grammaa ja mä nousen tähän nojatuolin päälle nytten. Eli mun polvi on tossa, niin tää on vähän yli polven, siis yli vai ali? Yläpuolella, vähän polven yläpuolelle tää mekko. Ja kuten kuvasta näkyy, niin tää on aika paljon nyppyyntynyt. Mä oon tästä ottanut tällaista nöyhtää pois, mutta sitä piisaa. Mä oon käyttänyt tätä mekkoa tosi paljon. Täällä kotona asutaan vanhassa puutalossa, niin täällä on aika vilpoisaa. Ja täällä on esittelen nyt täältä helmasta alkaen, jonka mä tein viimeisenä, niin täällä on joustinneuletta vähän tälleen mukaille, että tässä on 1 oikein, nurin oikein, nurin oikein ja niin edespäin. Ja sitten se muuttuu tavalliseksi 1 oikein, 1 nurin joustimeksi. Ja tässä on ihan tavallinen päättely. Käytin tätä nyt tossa joulukirkossa esimerkiksi tätä mekkoa. Olin poistanut tästä aika paljon nyppyjä, mutta taas tänne on tullut tätä nyppyä. Mutta huomasin autoon mennessäni, että olisi voinut vähän joustavampi olla tuo helma. Että en tehnyt sinne mitään italialaista päättelyä tai vastaavaa, niin kyllä sen huomaa, mutta toisaalta se pysyy ehkä sitten kuosissaan paremmin, ettei ala lörpöttämään. Joo, eli tää mekko on neulottu ylhäältä alaspäin. Mä
aloitin takakappaleelta, neuloin kainaloihin asti, poimin silmukat ja lisäilin tossa sitten silmukoita tähän pääntiehen ja sitten yhdistin ja neuloin etukappaleen kainaloihin saakka ja sen jälkeen pyöränä posotellut helmaan hihat. Olen aloittanut italialaisella aloituksella ja sitten on neulonut ne ylöspäin ja ommellut sitten tämän pyöriön tähän kainalosaumaan. Nyt on miehustaan kiinni. Ja lopuksi on sitten neulonut tästä. Poimin silmukat ja neuloin pääntien, jonka taitoin tonne nurjalle ja ompelin kiinni. Ja ohje on ihan omasta päästä ja mun mielestä tää on tosi sopiva ja mukava ja lämmin mekko. Ja ainoa miinus tässä on, että lanka nyt näyttää nöyhtääntyvää, että pitää katsoa, että lopettaako tää jossain vaiheessa nöyhtääntymisen. Mutta mä oon myös pitänyt tätä tosi paljon. Mut kyllähän täällä hihasta näkee, että aika ruokottamassa kunnossa tää on. Mutta kotimaista pientuottajan alpakkalankaa ja tykkään kyllä tosi paljon. Tää on niin pehmonen ja lämmin vaate. Ja mä voin tätä vyyhtiä vielä näyttää lähempää. Eli siinä on niin kuin, mä luulen, että siinä on 2 eri alpakan, eli tuommoista punertavaa alpakkaa ja sitten tuommoista vaaleampaa alpakkaa sitten sekoitettu ja kehrätty yhteen. Niin tuntuu, että se on toi vaalea alpakka, joka sitten nousee tässä pintaan, tai sitten se vaan näyttää siltä, että siltä sitten. Sellainen mekko. Sanonko jo, että paljonko mulla meni tähän lankaa? Hetkinen. 584 grammaa. Eli ostin 7 vyyhtiä. Tää 1 vyyhti jäi sitten yli ja pari pientä nötteröä. Mä oon miettinyt, että tästä mä ehkä neulon jonkun pääasian itselleni. Toinen isompi neula, joka on valmistunut. Viimeksi kuvasin siis lokakuun alkupuolella. Ja tää oli silloin kesken. Niin tämä villapaita on siis tämä neulottu Kalevala-kirjasta löytyvä Jenna Kostetin Pohjolan neito. Ja tää on neulottu Vuonue penttilangasta. Tää punertava lanka on purkundin väristä ja sitten on tumman sininen tuo helma ja hihat. Ja tuommoista aika vaalea keskiharmaa tuo harmaa lanka. En nyt muista, että mikä niistä harmaan sävyistä varsinaisesti tää on. Alkuja mun oli tarkoitus laittaa sellaista vaaleanpunasta Wool Me Once Fibersin värjäämää penttiä, mutta sitten se sai tämän purkundin värisen näyttämään jotenkin tosi ruskealta, niin mä en halunnut tästä sellaista rusehtavaa fiilistä tästä yläosasta, niin sitten purin ja vaihdoin tuon harmaan langan siihen ja tästä tuli oikein kaunis neule. Ainoa miinus on tää pääntie. Edellisessä jaksossa mietin, että asettuuko tää sitten päälle ollenkaan ja mitenkään. Kyllähän se asettuu ja ihan
niin kuin ulkonäön puolesta, mutta mä en sitten itse tykkää kuitenkaan tällaisesta mallista, jossa tämä pääntie menee tänne leveämmälle. Varmaan sen vuoksi, kun mulla ei ole mitään semmoista paitaa tällä hetkellä, mitä mä pitäisin tämän alla, että sointuisi näihin väreihin ja jotenkin mä tykkäisin siitä. Eli tää on nyt vähän jäänyt käyttämättä, kun mä vielä mietiskelin, että teinkö mä tälle pääntielle jotakin, että uskaltaisiko tästä vaan niin kuin poimia silmukat, leikata ja neuloa sitten toiseen suuntaan ja tehdä tämmönen tavallinen pyöreä pääntie. Mä tykkään, että tässä on tosi mukava ja kauniisti asettuva tää pääntie, niin ehkä tämän tyyppisistä sitten enemmän tykkään. Ja huomioin sen jatkossa. Muuten tää istuu mukavasti tää Raglan mallinen neule. Helman ja hihan tein sitten ihan oman maun mukaisesti, että kaarukkeen otin ohjeesta ja muuten sitten posottelin sen verran, kun halusin niille mittaa. Eli tää on tämmönen tavallisen mittainen neule. Ei mitään kropattua eikä kauhean pitkää. Ja lankaa tähän meni 440 grammaa. Tätä punertavaa jäi ihan pieni nötterö ja sitten tätä harmaata jäi vähän isompi nötterö jäljelle. Ja jotain mä mielestäni niin tumman sinistä meni 3 vyyhdistä. Ja puikot mulla oli Resoressa 3 ja muuten 375. Koska sellaiset taisi olla silloin vapaana, kun sitä tein. Sitten marraskuussa oli kädentaitomessut ja sieltä tuli ostettua sitä sun tätä. Mä en nyt tässä esittele sen kummemmin niitä ostoksia, mutta ostin tällaista, otetaan tuosta tuo jäljelle jäänyt, anteeksi jos heilutan teitä, jäljelle jäänyt lanka. Siellä on joku langan pätkäkin joukossa. Tää on tämmöstä, kaappikello soittaa, tällaista iCord-nauhaa tää lanka. Tää on Lana Gatton Alpaca Superfine. Ja tässä on 50 grammassa noin 70 metriä ja 93% Superfine alpakkaa ja 7% nailonia. Ja kädentaitomessuilla, en nyt muista mistä mä tän ostin, oliko, no en mene sanomaan, mutta joku isompi tämmönen lankaliike oli kuitenkin, niin sieltä sitten ihastuin tähän siniseen väriin ja siellä oli panta tehty tästä langasta ja sitten mä vielä samana viikonloppuna, taisi olla seuraavana päivänä, kun lauantaina oltiin messuilla, niin sitten sunnuntaina neuloin tämän pannan itselleni ja laittaa tämän päähän. Tää on ihan tämmöstä vähän niinku mitä tehdään
vahvistettua neuletta sukan kantapäähän, niin samanlaista neulosta ja sitten posotellut sellaista pötköä ja sitten ommellut sen tälleen solmuksi tähän keskelle. Ja tää on tosi lämmin ja mä oon käyttänyt tätä tosi paljon. Ja valmistuu nopeasti. Tää on niin ihana, että tätä voisi koko ajan pitää päässä. Se voikin olla nyt siinä niin kauan, kunnes mulle tulee tosi kuuma. Katsotaan, ehdinkö mä esittelemään kaikki mitä olen tehnyt. Sitten tossa, se oli varmaan syyskuuta tai syys-lokakuun vaihdetta, kun olin tuolla Tuusulassa sellaisessa neulojen syysillassa Villa Alberissa ja sieltä ostin sitten Jalovillan uuhilankaa tällaisessa mustikkapiirakan värisenä ja tein sitten lapaset. Tää on siis sen Villa Alberin Kainuun harmas lampaiden villasta kehrättyä ja värjättyä lankaa. Ja tää on mun mielestä tosi kaunis. Kaunis tämä väri, joten tein ihan tällaiset peruslapaset. Nämä on tämmöiset kaposet. Mä yleensä tykkään itselläni aika tämmöisistä kaposista lapasista, jotka ei lörpötä mihinkään suuntaan. Ihan kun tää lapane olisi vähän kaposampi, ollut vähän tiukempi tuuli mulla vissiin, kun mä oon neulonut sitä lapasta. Mä kuitenkin aina katon, että on saman verran silmukoita aina kun mä neulon. Ja sit mulla on vielä sellainen, että mulla on jotkut tietyt silmukkamäärät, jotka on mun mielestä jotenkin parempia kuin toiset, niin sitten mä haluan, että niin kun esimerkiksi varressa on parillinen määrä kerroksia tai jotain sellaista, jotain tämmöisiä ihme fiksoitumisia tässä omassa neulomisessa. Katsonpa tuolta vihkosesta. Näihin lapasiin oli mennyt 44 grammaa, eli tätä 100% Kainuun harmasta on vielä sitten ihan mukavasti jäljellä. Että en tiedä mitä siitä tekisin. Aika näyttää. Mutta nämä on ihanat ja kauniit. Lämpimät. On ollut jo käytössä. Sitten joulukuun alkupuolella olin häämatkalla tuolla Malediiveilla ja sitten mulle tuli idea, että ennen matkaa haluan neuloa semmosen kevyen, pieneen tilaan mahtuvan matkavaatteen, jota voi tarvittaessa, jos tulee viileä vaikka lentokoneessa, niin kiskasta ylle. Eli neuloin tämmöisen 50 grammaa painavan pienen, ei siis mitään painavan neuleen, joka menee myös niin kuin tosi pieneen kasaan tarvittaessa. Eli käsilaukkuun mahtui kulkemaan tämmönen bolero-mittainen vajaa, onko nämä nyt 2/3 hihat, mutta tällaisilla lyhkäisillä, vai onko nämä puolikkaat hihat? No, tällaisilla lyhyvillä hihoilla tehty bolero. Eli oikeastaan nämä hihat on saman mittainen kuin
tämä helma tässä. Ja nyt mä heiluttelen teille tätä nurjako selkäpuolta, etukappale. Siinä on tämmönen V-pääntiä ja siellä on sitten 3 tollaista helmiäispompula nappia, jotka löytyi tuolta nappilaatikosta. Menisköhän tää tähän neulemekon päälle? Mulla kyllä kohta tulee tosi kuuma, kun mä oon kaikki pukenut päälleni. No, tästä saatte vähän ideaa. Eli tämmönen lyhyt, lämmittävä pikkuneule. Ja tää oli ihan tarpeen reissussa. Siellä oli tosi kuuma muuten, mutta hotellihuoneessa oli aivan mahdottoman tehokas ilmastointi. Et siellä tuli helposti kylmä, mutta jos sen ilmastoinnin laittoi pienemmälle, niin sitten huomasi, että on melkoisen kosteeta. Eli tullut käyttöön ja tää oli tosta Dropsin Kidsilkistä tehtyä. Tää on tämmönen mielestäni aika oikealta näyttää tuossa tämmönen hyvin haalea, kylmä, vaaleanpunainen lanka. Sitten mä voisin näyttää sukat, jotka on ollut kesken jo varmaan 1,5 vuotta, mutta nyt sitten päätin tikuttaa ne valmiiksi. Mä olin puolison pojan ruusuista keittänyt väriliemen ja sillä oli värjännyt lankaa. Tää on tollaista, mä luulen, että on nallea tai jotain muuta vastaavaa lankaa, niin siitä oli tullut 2 eri väriä, että taisi olla niin kuin sitten tää vaaleampi jälkiväri. Missäs ne näkyisi? Kyllä ne aika oikealla näyttää, että ei ole kauhean iso kontrasti tossa noitten. Toinen on vähän kellertävämpi vihreä ja toinen on vähän tommonen sinertävämpi vihreä. Ihan tämmöiset perussukat, 60 silmukkaa ja tavallinen lappukantapää ja sitten joustin neuletta jatkuu tuossa jalan päällä ja sitten nauhakavennus. Tässä kohtaa on tehnyt tällaista joka toinen kerros sillä vaaleammalla ja joka toinen tummemmalla värillä raitaa. Ja näitä on siis 2 kappaletta ja näihin meni tasan 100 grammaa lankaa. Ja mulla jäi sitä lankaa vielä yli. Mä en oo kastellut näitä. Mä oon vähän kostuttanut ja sitten niin kuin raudalla höyryttänyt tuon harsokankaan läpi. Niin nämä ei ole kauhean tasaiset, kun mä luulin, että mä en ehdi näitä edes esittelemään täällä ja että nämä kerkee mennä joululahjaksi, mutta itse asiassa mä en ollut saanut vielä jouluaattona valmiiksi molempia sukkia, koska aattona vasta aloin sitten tekemään. Eli ensimmäinen sukka oli suurin piirtein tähän asti tehty ja sitten 1,5 sukkaa melkein sitten neuloin vuorokauden aikana. Ja aattona sitten annoin miehen pojalle, kun hän tuli käymään, niin 1 villasukan, siellä oli vähän sukan varressa
sinne kuuluvaa asiaa ja sitten tämmönen yksi sukka ja sanoin, että tulee sitten hakemaan ennen kuin lähtee takaisin opiskelupaikkakunnalle, niin saa sitten sukat mukaansa. Ja hän tuntui olevan ihan tyytyväinen saamaansa lahjaan. Kera lempi suklaakonvehtirasiansa. Joo. Tämmönen sukka. Mutta nythän mä oikeastaan voisin ehtiä vähän paremmin kostuttamaan nää ja viimeistelemään vielä ennen kuin nää lähtee sitten hänelle mukaansa. Sitten mulla on vieläkin yksi joululahja, joka ei ole vielä päätynyt omistajalleen. Ja mä täällä nypin, täällä on jotain hiuksia näköjään neulottu tänne joukkoon. Tätäkään mä en ole vielä kastellut, koska tää tuli tänä aamuna valmiiksi. Tämä siis päättelin tänä aamuna tämän. Mutta tää on tulossa mun kummilapselle. Ja hänen äitinsä kanssa sovittiin, että joululahja ennättää ihan hyvin sitten loppiaisenakin, kun menemme viettämään syntymäpäiviä. Niin tein tällaisen pipon. Siellä on koirankarvoja ja hiuksia. Ja tosiaankaan en ole vielä viimeistellyt tätä pipoa. Eli en ole kastellut, mutta langanpätkät on päätellyt. Ja nyt mä täältä nypin näitä hiuksia tässä samalla, kun mä selitän. Joo, tää on ihan omasta päästä tehty. Tupular Cast on 102 silmukkaa. Joku pipa mulla oli tullut täällä toisella puolella. Onneksi se on tuolla niin kuin taakse kuuluva kohta, niin se ei ehkä niin paljon häiritse. Mutta siellä oli niin kuin joku silmukka lähtenyt putoamaan, että mä en tiedä mikä siellä on tapahtunut siinä aloituksessa. Joku kommervenkki, että se ei nyt ole ihan täysin totaalisen siisti, mutta sitten mä ajattelin, että tää on käsityötä ja kädenjälki saa näkyä ja siellä on kummitädin kädenjälki sitten. Eli 102 silmukkaa luotu. Kello soittaa. Ja sitten mä oon tehnyt tänne tämmösen. Tässä on niinku 3 sektoria, jossa ne kavennukset tulee. Ja mun mielestä tää on aika kiva pipo, että eteen edestä niinku tän näköinen. Mä en ihan tiedä mun kummilapsen pään kokoa, mutta mä ajattelen, että kun mulla on itselläni aika pieni pää, niin sitten kun mä neulon tämmöisen pipon, joka itselleni sopii, niin sitten se sopii vaikka isopäiselle lapsellekin. Ja joustaa hyvin myös, että tää on tosta Novitan 4ply langasta, eli merinovillaa, ja tää on tosi jotenkin joustava lanka, ja mä oon sitten kaksinkertaisella neulonut yksi nurin joustin neuletta. Ja tämmönen tavallinen kiva pipo. Vielä aion tehdä todennäköisesti tosta petaroolin värisestä heijastinlangasta, mitä mulla on, niin tuonne tupsun tai sitten saatan semmosen
tekoturkistupsun laittaa. Sen näkee sitten. Tässä on vielä jonkun aikaa. Loppiaiseen aikaa mietiskellä, että minkälaisen tupsun siihen laitan. Mutta olen oikein tyytyväinen ja voi olla, että teen tällä omalla ohjeella sitten jatkossakin pipoja, että tää niinku jotenkin mä tykkään tästä päälaen kavennuksesta, kun tää menee tälleen 3 ja eteen tuo niinku etuosa. Noin. Vai mitä mieltä ootte? Mä en nyt tätä päähäni laita. Mulla on tää pantakin päässä ja mä en halua tätä nyt ylemmäärin venytellä. Sitten viimeisin valmistunut työ valmistui eilen illalla ja nämä on itse asiassa kosteet vielä. Mies toivoi syntymäpäivälahjaksi lapasia ja hänellä on Alafoslopista tehty semmonen islantilaispaita ja niillä väreillä ja kuvioilla hän halusi lapaset itselleen. Ja hän toivoi alun alkaen siitä samasta langasta, kun siitä oli jäänyt yli, mutta niistä olisi tullut tosi tumpelot lapaset, niin mä 7 veljeksestä sitten neuloin tämmöiset lapaset. Eli siinä paidan kaarokkeella on tämmöistä kuviointia. Ehkäpä se taisi olla näin päin, että kauluksessa on tuollaista. No en mene sanomaan, mutta samat värit ja tunnistaa kyllä sitten, että on sen villapaidan kaveriksi tehdyt lapaset. Ja täällä on kärjessä 3 langan kirjoneuletta, joten nämä on tosi lämpimät varmasti täältä sormenpäistä. Tässä on myös 3 eri värillä vähän aikaa tehdä kirjoneuletta. Mä en ole nyt punninnut näitä, koska ennen kastelua en huomannut punnita. Ja nythän ne on kosteet ja sitä myöten painavammat, niin en sano teille väärää tietoa. Nyt sellaiset lapaset tuli. Ja sen sanon, että 3,25 puikoilla neuloin nämä. Tämän kärjen yritin silmukoida, tai se on silmukoitu, mutta jotenkin mä en onnistunut. Mustaa lankaa ja pimeää vuoden aika ja sen verran vähän on silmukoinut näissäkin näitä hiuksia. Joo. Hiuksia ja koirankarvoja. Niin vähän on silmukoinut ylipäätänsä mitään, niin sit se ei ihan ole silleen hanskassa se homma, niin sitten niistä ei tule nättejä. Et se on semmoinen, että pitäisi kyllä opetella sen silmukointi, että sen osaa unissaankin. Mutta ehkä se ei haittaa. Luulen, että nämä tulee käyttöön ja onhan ne ihan kivat ja kauniit. Taisi mennä väärään käteen. Näin päin. Eli toi on tuossa keskellä kämmen selkää tuo rasti. Siinä oli nyt mun kaikki valmiit neuleet. Ja olen pahoillani, jos kauheasti heijastuksia on tullut noihin laseihin tuosta kuvausvalosta, jonka joulupukki toi mulle. Mä en vielä ehkä osaa sitä asetella sopivasti.
Joo. No niin, ei kai tässä tämän kummempaa, että hyvää loppuvuotta ja seuraavassa jaksossa sitten onkin vuorossa mun keskeneräiset työt ja ensi vuoden neulesuunnitelmia. Mukavaa loppuvuotta ja hyvää alkuvuotta, jos et vielä loppuvuonna tätä ole kerennyt katsoa. Kiitos kun katsoit. Moikka!